Tukenassa teemme todeksi unelmia hyvästä elämästä ja laadukkaista palveluista. Kehitämme ja tuotamme palveluita ja toimintaa kehitysvamman tai muun syyn vuoksi tukea tarvitseville ihmisille ja heidän läheisilleen yhdessä heidän kanssaan. Hyvä elämä on semmoinen, että on siistiä, ihana ympäristö. No se kun on naapurit ja sitten se kun on mukavat ohjaajat. Kiva saada asukkaista kavereita. Mä ainakin olen saanut täältä asunnosta ainakin olen saanut kavereita. Ja on kaikki asiat kunnossa ja sitten myöskin se, että kaikki on hyvin. Mm-hmm, että on kaikki hyvin. No mikäs nyt kesällä on kaikista parasta? Jäätelö. No justiinsa näin. Jäätelöhän se on. Hyvä elämä on sitä, että jokainen asukas saa elää sitä heille sopivinta oman näköistä elämäänsä. Yhdessä pääsee elämään heidän kanssa heille hyvää elämää ja olemaan tukena heille sen toteuttamisessa. Mä tykkään tommosista elokuvista ja tyttöjen jutuista ja valokuvaa, runojen kirjoittamista. Koripallo ja slipbändi ja jalkapallo. Mun tärkeintä elämässä on se, että mulla itsellä on kaikki hyvin. Ja sit mä pystyn myöskin se, kun mä pystyn ilmaisemaan itteni, jos joku tietty asia ei ole hyvin tai tarvitsen apua. Tukenassa edistämme yhdenvertaisuutta ja ihmisoikeuksia ja vahvistamme tukea tarvitsevien osallisuutta arjessa ja yhteiskunnassa. Uskomme, että jokaisella ihmisellä on oikeus hyvään elämään.